Mitenhän se näin halpaa dieseliä tankata? On tää sen verran halpaa. 1,525. Vai tankki ei paljon mene, niin otin nyt kumminkin varmuuden vuoksi. Se on sitten maanantai-aamu. Ja karavaani on taas liikkeellä. Käytiin tuossa aamulla vähän tankkaamassa. 1,52 maksoi diesel, otettiin sitä hiukkaseen. Käytiin Lidlissä kaupoilla, ettei tarvitse enää matkallani katsella missä olisi kauppoja. Ajeltiin vielä pieni pätkä Santapolaa ja nyt ollaan menossa jo seuraavaan paikkaan. En nyt tässä muista minne ollaan menossa, mutta mennään sisämaahan vähän se. Tuossa meidän yhdet tutut ilmoitti, että he olivat semmoisessa paikassa sisämaassa, että oli 19 astetta lämmintä, niin pitihän se meidänkin lähteä katsoa, että pitääkö tämä paikkansa. Vai oliko se vaan tämmöistä pientä jokea. Meidän Santapolan vierailu jäi vähän semmoiseksi katkonaiseksi, että mehän tuossa hiukkasen sairasteltiinkin siinä muutama päivä molemmat ja flunssa on vieläkin jäljellä ja Ilmat ei oikein suosinut ulkoilua eikä varsinkaan pyöräilyä. Että pari kertaa me päästiin pyörillä katselemaan vähän ympäristöä, mutta paljon olisi ollut kiva ajella vielä enemmänkin. Mutta paikka oli ihan kiva, ainoa että meidän paikka ei ollut kiva. Meillä oli siihen Santapola-Elhen väliselle tielle matkaa semmoinen noin 4-5 metriä. Eli siinä oli kyllä semmoinen liikenne, että jos ei ole samanlaisia hermoja kuin minulla ja Maritalla ja samanlaisia nukkumiskykyjä, me nukutaan vaikka lentokonekentällä, niin kyllä se olisi ollut vaikea 2 viikkoa. Ja kyllähän sen aina kuuli, kun istui tai söitä ja katsoi televisiota, kun sillä moottoripyörä tai iso auto meni ohitte, niin kyllä siinä semmoinen meteli oli. Että en minä toista kertaa siihen paikkaan majoitu, että sitten minä vaihdan mieluummin vaikkapa camping-aluetta. Me jatketaan ja palataan asiaan päivän mittaan. Hei! Näitähän täällä riittää. Monessa on käyty ja varmaan muutamassa tullaan vielä Marita kanssa käymään. Päästään vähän kiipeilemään, kun alkaa olla taas tuo kuntokin kunnossa. Tästähän tulikin oikein linnakierros, voi sanoa. Tässäkin on niin komea linna aivan tien vieressä. Päästiin tunneliin ja nyt on todella jyrkkä nousu täällä tunnelissa. Mennään ihan reilusti ylöspäin. Ei ole luonne kovin pitkä, koska tuolla jo valo pilkistää tuolla päässä. Poistuttiin sitten moottoritieltä vähän pienemmälle tielle ja matkaa meillä on semmoinen 50 kilometriä. Täällähän poltetaan selvästi niin viiniköynnösten visuja, jotta ei tule mitään viinihometta tai sellaista. Niin tässä on lisää läjyjä. Tuolla sytytetään juuri yhtä. Varmaan polttavat sen takia nuo kaikki risut, että jos niihin tulee joku hometsieni tai joku muu, niin siinä menee sitten isotkin viinisadot. Lämpötila on tipahtanut 6 asteeseen. Tuossa meidän lähtiessä lämpötila oli 14 astetta, niin siitä on tultu nyt alas 8 astetta. Nyt täytyy kyllä kysyä itseltä, että minneköhän sitä ollaan menossa. Marita soitti siskolleen tuossa hetki sitten ja hän sanoi, että Helsingissä on noin +7 astetta. Oliko se näin? Joo, oli. Joo, eli täällä on nyt tällainen aurinkorannikolta, että täällä Espanjassa on aste vähempi. Täällä on 6 astetta.
No, jos alkaa näyttää, että menee pakkasen puolelle, niin aina sitä pääsee tässä äkkiä takas rannalle. Ei tässä niin pitkä matka ole. Vähän toista 100 kilometriä. Sovittiin Marita kanssa aamulla, että mennään vähän sisämäähän päin katsomaan, mitä siellä on. Rannikko on taas nähty vähän aikaa. Mitäs Marita on mieltä? Ihan no, hyvin. Mennään vähän tarkistamaan, että minkälaisia paikkoja. Sitten on huomenna uusi päivä ja katsotaan sitten. Siellä vielä menee tuollainen vanha silta tuossa, parikin kappaletta vanhoja siltoja. Olipas nätin näköisiä. Joo, tää oli ovella. Me tultiin tuolta ylhäältä tähän näin ja tuntuu, että tää on niinku joku tasanko tuolla ylhäällä. Mutta sitten tässä olikin tämmönen rotkolaakso. Tässä on silta. Tässä on pieni näköalapaikka, käydään katsomassa. Nyt on tultu kyllä nättiin paikkaan, että vaikka ei olekaan kauhean lämmintä, niin kyllä nämä jylhät paikat korvaa sen. Me tulemme tämmöiseen paikkaan kuin Alcalá del Júcar. No niin, ja siinä on sitten se meidän kaupunki. Tai se paikka, minkä me jäämme ensi yöksi. Ja sielläkin on linna, niin kuin näkyy. Eipä osannut aamulla tosiaan arvata, että tällaiseen paikkaan tullaan. Kyllä mä nyt yritin katsoa, että olisi vähän erikoinen mesta, mutta on tää niin hienon näköinen paikka, että se on tuossa alhaalla ihan muutaman 100 metrin päässä tuo meidän matkaparkki. Katsotaan sitten, jos päästäis tuolla linnassa käymään. Täytyisi se taas yksi linna vallottaa, kun ei moneen päivään yhtään linnaa vallottanut. Piti ottaa näin komeessa paikassa oikein tämmönen tuplaselfie. Joo. Joo. Hienot paikat. Hienot paikat. Mä joudun olemaan kyllä tässä melkein polvillani, niin että alkaa polvet kulua, että Maritakin pääsi kuvaan. Mut hienot on mestat. On. Ja nyt kun aurinko rupesi paistaa, niin tässähän on suorastaan lämmintä. Sieltä tuollainen kauriin poikanenkin löytyi tuolta sillankupeesta. Bää! Liiku nyt vähän, ettei usko, että sä oot patsas. Tuolla takana se nyt on meidän automme. Jäädään tähän matkaparkkiin yöksi. Aika mukavan näköinen mesta. Ja hinta ei ole kovin korkea. 24 tuntia maksoi 2 €. Eipä siinä ole kuin tuo paikka vaan, mutta tuon nyt voisi vaikka hukata taskusta joskus. Joskus se on reikä taskun pohjalla, niin menee tuo 2 €. Joo, mukavan näköinen pieni kylä. Varmaan kesällä todella hieno paikka. Täältähän löytyy ihan oma biitsi tästä kylästä tai kaupungista. Ei kovin iso, mutta todella viehättävä. Kuten aina olen sanonut, pieni on kaunista. Tuossa aamulla kun heräsin, niin ajattelin, että minnekähän sitä tänään menisi. Ja oltiin päätetty, että ei nyt enää olla rannassa, kun oltiin siellä Santabolassa rannassa. Että mennään vähän sisämaahan. Ja kyllähän tuossa päivällä vähän alkoi miettimään, että koska tulee lumi vastaan, kun lämpötila laski 4 asteeseen. Mutta sitten kun tällaiseen paikkaan törmäsi, niin totesi, että oli se ajelu sen arvoista. Valtierralla pari tuntia meni. Tämä oli joku 170 kilometriä Santabolasta koilliseen. Paikkaa nyt tässä muistaa, onhan se kuvattu tuossa moneen kertaan, että mikä tämän paikan nimi on. On tää siis todella hieno mesta.
tämmösenkin paikkaan on joskus täytynyt kylä rakentaa. Marita tuossa äsken näki tuon linnan tuolla ylhäällä, niin se sanoi heti, että sinne vaan, ei nyt ruveta laiskottelemaan. Tässä nyt mennään sitten ensimmäistä metriä, katsotaan kuinka korkealle päästään. Hitaasti ja varmasti, onneksi on vielä valosaa pitkään, niin jos tässä on tunnin puolitoista kiipeä, niin kyllä sillä pitäisi nyt yksi linna tavoittaa. On sitä jo hiukka noustu. Täällä on sitten todella kapeita kujia. Koko tää rinne täynnä. Taitaa olla tämän reissu muuten kapeimpia kujia, mitä sitten kävellään. Tuonne se pitäisi vaan kiivetä. Me mennään tuonne ylöspäin nyt sitten. Huhhuh. Nyt on sen verran jyrkkä nousu, että täytyy varpaisillaan mennä. Siellä se on osa kylää alhaalla siintää. Me vaan jatketaan sitten tänne päin. Johan tässä tuli monta päivää huilattuukin tuolla Santa Polasta tasaisella, että on se aika vähän se ruumista kiduttaa. Joka paikkaan se ihminen mökkinsä rakentaa. Niin kuin tässäkin, niin näähän on kaikki tuota, voisiko sanoa, kallion sisään louhittu. Ja me jatketaan ylöspäin. Nyt mentiin hetki alaspäin. Joo, tästä ei pääse. Joo, ei pääse. Emmekö me pääsit? Se olisi noin lähellä. Kyllä me sinne jostakin päästä. Rohkeasti eteenpäin, sanoi mummo lumessa. Siellähän on oikein opaste. Tässä on hyvä. Aika nätin näköistä. Joo. Kuin Kreikassa, sanoo Marita, vaikka ei ole koskaan siellä käynytkään. Niin. Me löydettiin taas tämmönen väylä. Nuolet kyllä näyttää koko ajan vastaan, että mennäänkö me taas vastavirtaan. Vielä olisi vähän kiivettävää. Nyt me aletaan olemaan tosi lähellä. Täytyy alkaa panee harniskoita ja kypäriä päähän, koska kohta tapahtuu linnan valtaus. Miekat esiin ja hirveä huuto. Taas piti mun vähän kyykistyä, että saatiin molemmat kuvaa. Nyt meni kapeeksi kuja. No, tässä on pieni oikotie. Ja tuossa sanotaan, että suoraan. Ei siis tuonne päin. Ollaan sitten päästy linnan korkeudelle. Tuossa näkyykin linna takana jo ja tuolla alhaalla siintää sitten itse tää jukar. On hienoa. Tämän lähemmäksi ei sitten tällä kertaa tätä linnaa päästy. No, onhan näitä nähty. Smaragin vihdeä joki. Mennään tänne päin nyt sitten vähän. Tiedän minne vie polku. Alas pitäisi päästä jossakin vaiheessa. Niin kuin yleensäkin, niin nyt ollaan taas eksyksissä. Kuten hyvin yleistä, me joudutaan kääntymään takaisin. Eli se tie, mihinkä me mentiin, niin ei enää johtanut niin, että oltaisiin päässyt tuonne alas.
Sinne häipy. Kyllä täytyy sanoa, että ei paljon isompaa olisi voinut viedä enää. Kai me päästään täältäkin alas. Joo, kyllä on hienon näköisiä pieniä polkuja. Nyt on päästy jo näin alas. Ja nyt menee jyrkkää porrasta alaspäin, että päästään tuonne sillalle. Joo, tänne näin. Nyt aletaan tulemaan vähän alemmaksi, alkaa olemaan vähän leveämpää katua näköjään. Olemme päässeet laakson pohjalle. Ja tuolla auringon takana näkyy se linna, missä me käytiin portilla. Portilla kolkuttamassa, vaan ei päästy sisään. Ja kirkkohan on aina komeimmin valaistu, niin tässäkin tapauksessa. Mutta hienot on maisemat näin iltavalaistuksessa. Se on hyvää huomenta. Herättiin tosi komeessa paikassa. Aurinko paistaa kelloon Baltiarallaan 9 ja joku aika sitten tuossa lopeteltiin nuo aamukahvijuonit ja ajattelin lähteä vähän kävelemään. Tai siis haukkaamaan hiukkasen happea tähän. Oli todella hyvä yö nukkua. Ei ollut minkäännäköistä meteliä. Oli niin rauhallista. Tuo puron solina, joka tuossa oli, niin sen verran ehkä kantautui korviin jossakin vaiheessa, että se antoi semmoisen hyvän ueuden. Illalla kun menin nukahtamaan, niin aamulla sitten 7:30 ensimmäisen kerran avasin silmiä ja totesin, että onpa virkeä olo. Kyllä se varmaan tuommoinen niin kuin jatkuvassa metelissä nukkuminen, varsinkin pari viikon ajan, niin kyllä se niin kuin määrätyllä tavalla tuolla alitajunnassa käy koko aika. Eli kun aamulla alkaa aikaisin meteli ja illalla myöhään loppuu, niin kuin tuolla Santtapolassa tuossa meidän paikalla, niin kyllä se varmaan jollakin tavalla vähän se niin kuin tuonne alitajuntaan menee. Mutta nyt oli hyvä nukkua. Marita sanoi, että hän ei nukkunut 2 viikkoa näin hyviä. Täytyy sitten todeta ihan samaa kuin hänkin. Äsken tuossa Jukka kuvasin dronella tätä paikkaa. Se on niin hauskaa, kun tuonne katsoo tuonne ylös, niin se on suunnilleen 150 metrissä tuo huippu tuolla ja tuolla dronella pääsee vaan nykyään 120 metriin. Eli en ihan päässyt katsomaan, mitä siellä ylhäällä on, mutta kyllä mä aika kivaa kuvaa sain. Me tuossa hiukkasen vielä touhutaan ja tehdään niitä ja näitä ja sitten lähdetään jatkaa matkaa. Täytyy muuten käydä ostamassa taas yksi kaasupullo. Niitä nimittäin menee. Edellinen kaasupullo nyt kun ostin tuolta Santtapolasta, niin se kesti nyt vajaan viikon. Tai oikeastaan viikon se kesti. Ja nyt tänään täytyy jo hakea lisää. Niin mä käyn hakemassa, tuossa yksi Repsoli parinkymmenen kilometrin päässä. Niin haetaan sieltä tämä kaasupullo. Todella mielenkiintoinen ja mukava kokemus tämä paikka. Mikä sen nimi nyt olikaan? Kuten varmaan arvasit, en minä sitä muista. Mutta nyt mä menen autoon. Siinähän se jo tietokone odottaakin minua aamupäivän töihin.